sitä hidastaa. Kyllä. Vähän kerrohan nyt, että mistä teissä on kyse. Joo, me ollaan Culinary Caravan hanke. Sorry about the name, it's very, very difficult to pronounce. Culinary Caravan on upea hanke, joka yhdistää ihmisiä, ja ollaan hirveän innostuneita ja kiitos tästä mahdollisuudesta tulla esittelemään tätä hanketta tänne. Meitä on täällä lauteilla nyt Annika opiskelijana, Antti on kokki, tai anteeksi, hän on yrittäjä, joka on taustalla, Akis on kokkiopiskelijoiden opettaja, Minna vastaa hankkeesta meillä Perho-liiketalousopistossa, ja Jarno on oikeastaan koko projektin isää, Merkuriasta vararehtori, joka on ideoinut tätä sinne taakse jääneiden Markuksen ja Johannan kanssa. Culinary Caravan on hanke, joka yhdistää ei vain eri oppilaitoksia, niin kuin me tässä esitellään. Meitä yhdistää kokkiopiskelijat ja liiketalouden opiskelijat ja tarjoilijaopiskelijat tässä huippuhankkeessa, jossa lisäksi on myöskin kansainvälisiä toimijoita. Eli sen lisäksi, että me suomalaiset ollaan tässä mukana, niin siellä on latvialaisia, espanjalaisia ja italialaisia. Ja kaikki me halutaan opettaa yrittäjyyttä enemmän meidän ihmisille. Ja yrittäjyys on hirveän vaikea aine opettaa silloin, kun me halutaan vaan kertoa, että hei, yrittäjyys on aika hankalaa. Ja tästä syystä me ollaan kehitetty tämä hanke, jossa yrittäjyyttä opiskellaan hands-on tekemällä. Hankkeessa aloitetaan sillä, että valitaan huippuopiskelijat ja sitten näistä kaikista oppilaitoksista meitä on tiimi, jotka yhdessä pyörittävät kokemusta, kokonaisuutta, jossa ensiksi opiskellaan verkkokampuksella yrittäjyyttä ja tehdään liiketoimintasuunnitelma tälle tulevalle hankkeelle yksi steppi kerrallaan. Koko tämä hanke huipentuu intensiiviviikkona, jossa jossakin näistä maista, Suomessa, Espanjassa, Latviassa, Italiassa, toteutetaan yritys, jossa 2 päivää valmistellaan tätä yritystä, sen jälkeen pyöritetään ravintolaa 2 päivää, jossa me myydään, tai meidän opiskelijat myyvät heidän tekemiään tuotteita paikallisille asiakkaille, markkinoivat sitä, tekevät tuotteet, kertovat tästä mahdollisuudesta, hankkeesta, Erasmus-oppimisesta ja mikä parasta, lopuksi vetävät kaiken yhteen englanniksi yleisön edessä. Eli kertovat, että mitä on opittu, mitä tehtiin, miten lähestyttiin asiakkaita, minkälaisilla tuotteilla, mitä saatiin tästä kokemuksena. Ja tämä on semmoinen hanke, joka tässä viikossa tuo ihmiset huippusti yhteen. Tämä kokemus on aivan huikea, kuten Annika teille seuraavaksi kertoo. Saanko minkälaista on ollut tässä? Saanko ruveta kuule pommittamaan teitä kysymyksillä vähän tästä? Niin Annikalla ensinnäkin se, onko tässä pitää järkeä? No onhan tässä järkeä ja tämä on ollut aivan mahtava projekti. Ja mä oon oikein kiitollinen, että mä oon päässyt tähän mukaan. Joo, sä oot viime keväänä kuulemma ollut muun muassa mukana. Missä maassa sä kävit? Espanjassa, Barcelonassa. Ja te pistitte pop-up-ravintolaa pystyyn siellä, eikö niin? Joo. Joo, mitä sä ajattelet? Sä oot ollut mukana tässä hankkeessa, sulla on varmaan opiskelijakavereita tai muuta, jotka ei ole päässyt mukaan, mutta mistä ne jää paitsi? Mitä sä saat tässä mukanaolosta enemmän kuin kenties ne muut sitten? No ne jää paitsi siitä kokemuksesta, kun ne pääsee tekemään sen yrityksen ja oikeasti niinku mukaan siihen niinku juttuun, että ne pääsee tekee yhteistyötä ulkomaalaisten opiskelijoiden kanssa ja se kehittää sitä omaa englannin kielen taitoa ja tekee yhteistyötä. Joo. Mä muistelen, että mun opettajat oli hirveän pelottavia kaiken kaikkiaan kaikissa kouluissa, missä mä oon ikinä ollut. Mitä kuulostaa sille, että te touhuatte aika paljon niin kuin porukassa tämän hankkeen puitteissa, mutta mitä sä ajattelet, että muuttaako se jollain tavalla sitä suhdetta esimerkiksi tai ympäristöisellä koulussa tai... No joo, musta ainakin tuntuu, että on paljon helpompi lähestyä opettajia tämän projektin niin kuin aikana ja sitten sen jälkeenkin, kun pääsi tutustumaan niihin ja muuhun henkilökuntaan.
ja sillä reissulla itselläkin, niin ne oli se tuki ja turva, jolla pystyi mennä sanoa jotain, tai sitten ihan muuten vaan höpöttää ja käymään kahvilla tai jotain muuta. Joo, okei. Kiitos. Jos jatketaan eteenpäin ja katsotaan vähän sitten yrittäjä Antti, hyvä nimi muuten. Kuten myös. Mitäs niin kuin yrittäjän näkökulmasta, niin minkälaista, mitä tämä tuo lisää teille, että olette mukana tässä tämmöisessä toiminnassa? Tässä on pakko lähteä vähän projektin alkuvaiheesta ja omista juurista. Mä oon itse ollut Leonardo Vaihdas koulun aikaa ja se niinkin eksoottisessa maassa kuin Ruotsi, tuolla Göteborgin eteläpuolella suurimman osa ajasta pikkukaupungissa Falkenbergissä, se juuri oikealla hetkellä avasi tavallaan mun silmät hirveän monessa asiassa ja siellä toimittiin ruotsalaisessa pikkukaupungissa, mutta sitä ennen Göteborgissa oli koulujakso ja toimittiin kansainvälisen jengin kanssa ja nyt sitä kautta oikeastaan jäi mulla ikään kuin velvollisuus, tuntui, että mulla on velvollisuus pitää yhteyttä oman oppilaitokseni kanssa ja kun tähän projektiin tarjottu mahdollisuus, niin aluksi yritettiin pistää kasti hanttiin, mutta Janne oli aika sitkeä ja sai meidät puhuttua mukaan. Ja sitten vielä kun mä kuulin, että mun kouluaikojen sankari Akis on mukana projektissa, niin pakkahan siellä oli mukaan lähteä. Ja ehkä niin kuin hienoin asia omasta mielestä on ollut seurata kehityskaarta, mitä on ensimmäisessä vedossa, jossa tehtiin meidän yrityksen konsultoimana hyvinkin pitkälle juttuja Espanjassa, niin miten pitkälle projekti on edennyt siitä ja miten koko ajan enemmän ja enemmän opiskelijat on ottanut tätä juttua haltuunsa ja suunnittelu on mennyt ammattimaisemmaksi ja nyt puhutaan jo ihan hyvästä pop-up-ravintolan toteutuksesta. No mites kun hanke on 3 vuotta pyörinyt, vuoden pyörii vielä ja teillä on ensi keväänä vielä tulossa viimeinen pop-up-ravintolakin, minnekäs päin se syntyy? Italia, okei. Okay. Tarjoillaanko teillä sitten sun ravintolassa vielä ihan niin kuin pottumuusia ja lihapullia? Niitäkin. Mutta sanotaanko, että ehkä suurin voimavara, mitä me ollaan yrityksenä tästä saatu, on opiskelijat. Me ollaan muutaman kasvutarinaa päästy seuraamaan aika alusta lähtien. 3 kappaletta on meillä tälläkin hetkellä töissä näitä ihan ensimmäisen projektin opiskelijoita ja heidän kasvua on ollut ihan suunnattoman hieno nähdä. Ja ehkä semmoinen mulle henkilökohtaisesti isoin juttu on ollut katsoa suomalaisten opiskelijoiden pärjäämistä tässä projektissa, jossa meillä on kokkiopiskelijoita ollut 2 muustakin maasta. Ja täytyy sanoa, että suomalaiset on kyllä vetänyt niin meidän alalla kuin kaupallisen puolella myöskin, niin mun mielestä pinnat kotiin aika komeasti, että ehdottomasti erottunut edukseen tässä joukossa. Kiitos. Saanko mä vielä oppilaitoksen näkökulman, Leni ja Hakis, niin voisitteko te kommentoida semmoista? On ollut varmaan teillä oppilaitoksessa on ollut elämää ennen tätä hanketta ja hankkeen jälkeen. Ja mitä te näkisitte, että niin kuin nimenomaan teidän koulun näkökulmasta, niin mitkä on hyödyt, mitkä tästä Erasmus-yhteistyöstä on tullut teille? No. Mä veikan, että lähinnä yhteistyö benchmarkausta. Me ollaan nähty, niin kuin, miten asioita hoidetaan niin kuin, muissa oppilaitoksissa. Tässä välissä on niin kuin, pari opetussuunnitelmakin ehtinyt vaihtua ton koulun aikana, ton siis projektin aikana. Ja olla siinä niin kuin, sovellettu sitä opintojaksoa aina tuohon uuteen. Aika paljon kyllä tuli opittua. Okei. Tuleeko Lenillä mitään? Jos mä haluaisin vielä korostaa sitä mahtavaa lopetusta, mikä meillä tässä intensiiviviikossa on. Meidän opiskelijat englannin kielellä kommentoivat liiketoimintasuunnitelmaa, sen taloudellista onnistumista, niin hankkeen onnistumisia, epäonnistumisia kuin markkinointiakin. Ja myöskin sitä, että miten he lähestyivät vieraalla kielellä, vieraassa kulttuuriympäristössä tuntemattomia ihmisiä. Siinä on semmoinen oppimiskokemus, että sitä on harvalla mahdollisuus saada muuta kuin tämmöisen Erasmus Plus-projektin avulla. Kiitos siitä. Mites vielä yhden kysymyksen esitän teille? Lähti jo uploadien puolelle, mutta siis teillä kuulostaa tosi mahtavalle tämä yhteistyö. On koulua, on siis opiskelijat innolla mukana ja on yrittäjät mukana, mutta miten te olette saaneet tämä onnistua? Meillä on kansainvälisyys mieletön, niin mieletön joukko, jotka ollaan niin innostuneita tästä, että
tämä on huippuhanke. Tämähän on valittu nyt EU:n tasolla kärkihankkeeksi, tämän edeltäjä pop-up. Ja... Selvä. Sitten mä palaan vielä Annikaan, kiusaan vielä kerran. Ja onko mitään, mikä on ollut, niin kuin, tämä on tämä klassinen, mikä on ollut paras juttu? No paras juttu tietenkin oli se, että pääsin Espanjaan. No. Tuli ohjeistus. No siis, Leni haluaa, että mä kerron tässä, että kuinka mä työllistyn tämän kautta, mutta siis, no, kyllä tässä on tullut avoimia paikkoja ja muuta pyydetty töihin ja oikein hienoisiin paikkoihin ja musta tuntuu, että se on ollut aika suuri vaikutus, että on sanonut, että on ollut tällaisessa projektissa mukana. Ravintola Savoiko. Oikein. Mahtavaa. Mitäs tapahtuu? Teillä vuoden päästä hanke päättyy. Mitäs tarvitsisi tehdä jotain? Uudistetaan, tehdään uusi hanke. Ehdottomasti tälle on tilaus tällaiselle toiminnalle. No. Mutta nythän tätä pääsee seuraamaan hashtagilla Culinary Caravan, niin pääsee katsomaan meidän kuvia ja onnistumisen elämyksiä. Okei, loistavaa. Kiitos ja onnea tulevaisuuteen teille kaikille. Kiitoksia kovin paljon esittelystä. Kiitos.